ollaan Turussa ja hotellissa soi hälytyskellot. Ilmeisesti joku polttaa ehkä tupakkaa sisällä. Se emme ollut me. Tosi vittu hätä. Ja minkä takia täällä on rikkoutunut kukkaruukut? Vittu, tää on ihan kaos täällä. Kukkaruukut vaan lentelee. Noniin. Pelastajat! Erikoisjakso! Voidaanko käydä kysymässä tuolta, että olis hätty? Onko tupakkaa tuolla sisällä? En tiedä. Kuulostas vähän siltä, kun ei kuitenkaan savu missään. Nyt loppu. Me ollaan kaikki Turrassa. Ui. Ui. Nyt pääsee sisään. Nyt pääsee sisään vai? Joo. Hei, mutta niin kuin happihyppely parantaa kovasti unenlaatua. Todellakin. Me voitais ottaa pieni virallinen ei, vastaus. Ei oteta tässä mitään. Ei tässä mitään virallisia kuvia. Ei voi. Ei. Mikä siellä on syynä? En tiedä. Siis ei ole vielä selvinnyt. Ei ole selvinnyt. No siis se on ihan selkeästi sitä, että joku on vittu polttanut huoneessaan. Mitäs sä poltat? Röökiä, mutta vuotaa sen ulkopuolella. Ekalla kerralla ei ehkä häirin ihan niin paljon. Sano vielä vaan jotain kirvosanoja. Vittu! Vittu mun nelopatit. Sanny vielä vähän. Turkkuses kuin olla. Totta kai vittu jalkat tulee satana huoneeseen. Sä voit